Mihin ollaan pojat menossa? Mitä myös sinne mennään tekemään? Kylpylää vai? Kyllä. Ja hiihtämään. Ja Matiaksen kiraffi on hieron näkö. Tai onko se kiraffi? Mikä se on? Joku riapu? No. Fiilikset. Lähti keli ja oli hyvä tunnus lähti. Joo. Jätkät on tää mäkipuut päällä mökillä. Siit tulee yksi. Mitäs Matias sanoo? Joo. Päät oli hyvässä kunnossa. Mitäs Emeli? Mikä fiilis? Hyvä. Ainakin hymyilyttää kaikki.
Matsu, onko hyvät sapuskat? Ihan kuoleman partaalla, me siirretään näin. Sitten saa puhua. Ne on näin ihan samanlaisia, jos teemme niin paljon.